Se on Mörkö Travels. Tällä kertaa tarunohtoisessa Ateenassa. Kreikka on tunnettu siitä, että täällä on vuosien varrella asunut monta erilaista älykköä. Kreikkalaiset ovatkin tarjonneet meille muun muassa demokratian ja lukuisia läpimurtoja matematiikassa, teknologiassa, tieteessä sekä filosofiassa. Mörkö Travels lähteekin nyt Ateenan kaduille ajattelemaan. Omilla aivoilla ajattelu trendaa tällä hetkellä ehkä vähiten koko ihmiskunnan historiassa. Mörkö Travels sen sijaan on edelleen valmis harjoittamaan tätä lähes kadonnutta taitoa, ajattelu. Nuorukainen tuli kysyä Sokratekselta, voisiko Sokrates opettaa vähän viisautta sille. Sokrates tarrastat nuorukaista niskasta kiinni ja työssä pää veden alle. Nuorukainen luuli, että tää on joku läppä. Mut sit sitä, jos Sokrates ei aina päästää sitä pinnan alta. Nuorukainen rupesi panikoimaan ja sätkimään. Viime hetkellä, just kun nuorukainen oli menettämässä tajuntansa, Sokrates päästi irti. Nuorukainen kysyi, miksi tolleen teit? Sokrates kysyi nuorukaiselta, kun se oli äsken pinnan alla, mitä sinä halusit kaikista eniten? Nuorukainen vastasi, että happea. Sokrates sanoi, että sit kun sä haluat viisautta yhtä paljon kuin happea äsken, niin sä löydät sitä. Itse pötköttelisin untuvapeiton alla kaiket päivät. Mutta valitettavasti mahdollisimman lähellä kuolemaa me olemme kaikista eniten elossa. Yksi Kreikan merkittävimpiä rahasampoja on oliiviöljy. Oliiviöljy tehdään tämän oliivipuun oliiveista. Valitettavasti ilmaston lämpenemisen seurauksena oliivin tuotanto Kreikassa on tipahtanut jopa 50%. Tämä on vakava ongelma, koska oliivipuun viljely työllistää jopa 500 000 kreikkalaista. Vuonna 2024 Kreikassa syttyi noin 10 000 metsäpaloa. Nämä metsäpalot tuhosivat lähes 44 000 hehtaaria maata. Mörkö Travels on saapunut muinaiselle agoralle. Tänne kreikkalaiset joskus kerääntyivät keskustelemaan politiikasta. Nykyään me eurooppalaiset keräännymme keskustelemaan politiikasta Facebookiin ja Xään. Ymmärrän kyllä, että Mark Zuckerberg on tosi cool jäbä, kun se harrastaa brassijujutsua. Ja Elon Musk on tosi cool äijä, koska se kirjoittaa niin etkyjä juttuja Twittereihin. Ei se tarkoita, että meidän eurooppalaisten pitäisi olla koko ajan nuolemassa näiden amerikkalaisten tekno-oligarkkien persettä. Meillä pitäisi olla meidän oma some-alusta. Luuletteko te, että kiinalaiset käyttää jotain Facebookia ja Xää? No ei.
niillä on niiden omat alustat. Miksi meidän eurooppalaisten pitää olla niin väsyköitä aina? Jos meillä olisi oma eurooppalainen somealusta, niin siellä voitaisiin keskittyä korkeakulttuurin arvostamiseen ja älykkääseen keskusteluun, eikä niinkään jatkuvaan öyhyttämiseen ja huoraamiseen. Tuntuu, että yhteiskunta nykyään on jonkin sortin kultti, jossa kulttijohtajat omilla jutuillaan ovat saaneet meidät aivopestyä ostamaan tuotteita, jota me oikeasti emme edes tarvitse. Vuoden 2008 talouskriisin jälkeen Kreikka oli konkurssikypsä. Tämän seurauksena Kreikka oli vaarassa tipahtaa ulos euroalueesta. Me kuitenkin Euroopan unionissa päätimme, että tämä ei käy. Euroopan unioni lähetti Kreikalle 260 miljardia euroa tukea. Ja IMFn kanssa vapauttivat neoliberalismin voimat kurittamaan Kreikan piiputtavaa taloutta. Tämä auttoi. Nyt Kreikka on tasaisessa talouskasvussa ja maksaa pikkuhiljaa velkojaan takaisin. Miettikää, kun kaikki valtiot auttaisivat toisiaan näin. Valitettavasti riistäminen ja ryöstäminen on niin kivaa, ettei se auttaminen ihan kaikille maistu. Kreikka joutui toteuttamaan laajoja säästötoimia, kuten julkisen sektorin työntekijöiden irtisanomisia, eläkkeiden leikkauksia ja valtion menojen supistamista. Tämä on tyypillistä neoliberaalille talouspolitiikalle. Sokrateksen mielestä ennen kuin tekee jotain, pitäisi miettiä, onko siinä jotain järkeä. Mutta entäs leijona, joka jahtaa antilooppia? Mitä jos tämä leijona yhtäkkiä pysähtyisi miettimään, onko tässä jotain järkeä? Se antilooppihan pääsee karkuun. Sokrateksen järkiperäisen ajattelun seurauksena aatelispiireissä alettiin havainnoida uutta ilmiötä, jota kutsuttiin melankoliaksi. Aateliset usein käyttivät aikansa opiskeluun. Sitten he kartanoissaan funtsivat näitä juttuja, mitä olivat oppineet. Sen jälkeen he saivat jonkin sortin eksistentiaalisia kriisejä. Samaan aikaan landella juntit elivät onnellisena autuaassa tietämättömyydessä. Mitä sillä kaikella tiedolla oikein tekee? Mikset alkaisi harrastamaan juntti-maxingia? Jos haluaa alkaa harrastamaan juntti-maxingia, niin ei kannata katsoa tätä ohjelmaa. Mörkötravel saattaa hyvinkin olla tällä hetkellä älykkäintä kontenttia koko interneteissä. Nyt tulee viettää hyvästi Ateenalle.
tämä saattoi hyvinkin olla Mörkö Travelsin historian älykkäin jakso. Toivottavasti kukaan faneista ei silti saanut mitään eksistentiaalista kriisiä.